tuntuu niin tyhmältä. Moikka! Mulla olisi taas tällainen Iittala-stylaus tulossa. Niin mä ajattelin tehdä tällaisen videon, jossa näkyy miten se stylaus syntyy tänne meidän olohuoneeseen. Mä laitan pois, kun mä otan äänen. Moikka! Nyt olisi taas yhden Iittala-stylauksen vuoro. Ja ajattelin kuvata tämmöisen videon, jossa näkyy miten se stylaus syntyy tänne meidän olohuoneeseen. Nyt on tosi kuuma heinäkuinen viikonloppu ja täällä on aika hikiset oltavat, joten moikka! Nyt olisi taas Iittala-stylauksen vuoro mun blogissa ja on tosi innoissaan, että tämmöisiä yhteistyötä tulee, näitä on niin mukava tehdä. Ja tällä kertaa mä ajattelin tehdä sellaisen videon, josta näkyy kuinka mä luon sen stylauksen tänne meidän olohuoneeseen. Mä jätän ton kameran pyörimään.